No mutta se on morjesta kaikille. Laitetaan sitä chatti pois. Hetkinen. Chatti pois. Noin. Joo, se on morjesta kaikille. Nyt käydään tällaista... mä en oikein tiedä mikä tämä aihe on. Vähän tällainen haastava, lievästi sanottuna. Eli klaanit ja niiden johtaminen. Hypätään nyt, pistään nyt tosta joku juttu teille pyörimään. Tässä tulee pitkä video, mä tiedän siellä nyt. Olisiko toi? Toi hyvä, mä odottelen täällä joukkoja. Eli. Pitääkö mun ottaa toi stikki tuolta ylös? Eli käydään ensin läpi klaanityyppejä, minkälaisia klaanityyppejä on olemassa. Mitähän on olemassa? Farmiklaaneja. Eli tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että siellä harvemmin soditaan, ja jos soditaan, niin on pieniä sotia. Ja sit siellä farmataan kylää ylöspäin, ja ei välttämättä ole niin hyvät donausjutut siellä, että siellä voi olla muutama akku, joka donaa ja vähän sellaista rennompaa farmailua. Sitten on olemassa kippoklaaneja, esimerkiksi Suomen tunnetuimpia kippoklaaneja on kansanedustajat, ne pelaa ympäri vuoden korkeiskipois, niin kuin näkyy nytkin ollaan semikorkeiskipois. Ja sitten löytyy tietysti tällaisia kukkapinalliset. Mutta siellä ilmeisesti ei ihan ympäri vuoden koko aika kippoilla, että siellä on. Mutta kansanedustajat on sellainen tunnetuimpia suomalaisia klaaneja, missä kippoillaan jatkuvasti. Ja sitten globaalilla löytyy valtavasti justiin näitä tuolta itämaista tunnettuja klaaneja, Turkish Titans, tällaisia löytyy tuosta lähialueelta. Ja sitten näitä Megan klaaneja. Eli nämä on niinku kippoklaaneja, missä ei niinkään sodita välttämättä ja pidetään hauskaa rennosti kipoissa. Niin kuin näin. Eli siinä oli kippoklaanit. Sitten on sotaklaanit. Mitä sotaklaaneilla tarkoitetaan? Niillä tarkoitetaan sitä, että siellä on yleensä max kyliä, max 9, max 10, max 11 ja sitten harvemmin nyt max 12, mutta tällaisia max 9 11 ja sitten niillä vaan soditaan. Ei välttämättä hyökätä ollenkaan niitä pilvihyökkäyksiä, vaan soditaan, keskitytään sotimiseen, pidetään se sotanappi vihreällä ja näin. Sitten on tietysti tällaisia hybridiklaaneja, mikä vetää... Niin, hybridiklaanit, eli siellä soditaan, kippoillaan ja farmataan. Mä voisin melkein sanoa, että tämä SKK Vikings on tämän tyyppinen hybridiklaani. Eli täällä niin kuin näette jokunen sotii ja sitten täällä kippoillaan ja sitten täällä farmataankin. Että tää on hyvin tyypillinen hybridiklaani. Eli tällainen on hybridiklaani ja sitten tietysti noi CVL-sodat vedetään ihan täysillä, että tää on erittäin tyypillinen hybridiklaani. Sitten mennään klaanin johtamiseen. Tästä tulee pitkä video, mä tiedän sen. Mä todellakin tiedän sen. Odotetaan, että toi pääsee pilveen. Klaanin johtamiseen. Mun mielestä, kun on kyse 50 henkilöstä, 50 pelaajaa, niin niitä johtajia ei tarvi olla kuin ehkä 2, maksimi 3. Sitten nämä elder-tittelit, niin mä tiedän, tarviiko niitä edes välttämättä jakaa. Ne nyt aika turhia. Miksi vain näin vähän? Siksi, että tämä klaani pysyy kontrollissa. Ei ole yhtäkään sellaista firmaa löydy. Mä en tykkään verota tätä firmaa. Että ei löydy yhtäkään sellaista firmaa, mihin on 50 johtajaa ja 50 hengen firma. Se ei toimi. Se ei vaan toimi. Siellä tulee väkisin niitä klikkejä. Mutta kun on 2-3 liideriä ja ne liiderit on huolella valittu, jotka oikeasti pitää huolta tästä klaanista. Ja päästään vaan sellaisia henkilöitä sisään, jota pitää. Ja tarpeen vaatiessa sitten potkaisee ulos, jos tarvii. Niin silloin tämä homma pysyy hanskassa. Mä aina tykkään verrata Kaanaata tähän. Kaanaas on ollut oikeastaan tasan tarkkaan yksi liideri, tämä Grand Machine, ja
en ole ollut paremmassa klaanissa. Se vaan toimii. Se toimii niin, niin hemmetin hyvin, että sitä ei niinku tajuakaan. Että kuinka hyvin sellainen matala liiderinen, siis mä tarkoitan niinku lukumääräisesti matala määräinen liidereitä. Sitten nämä elderit on hyvin vaarallisia siinä mielessä, että elderihän saa ottaa tänne sisään, ketä vaan. Ja näin sille, siinä karkaa näiden liidereiden niin kuin tämä johto. Siis se karkaa, ne ei tiedä enää varmuudella, ketä tänne on tullut ja ketä täältä on lähdetty pois. Et hyvin varovainen olisin näiden eldereiden luovuttamisessa. Se on vähän sama kuin olisi joku firma ja te antaisitte firman kassakaapin avaimet, että tossa on sulle, tulee joku uusi tyyppi, tai vaikka vanhakin tyyppi, jota ei varmuudella tiedä, mitä se tekee. Ja sitten niinku karkaa se homma käsistä. Mä en osaa selostaa tätä, mutta kyllä te tajutte, mitä mä tarkoitan. Eli mun mielestä klaani pitää silleen, että siellä on se kolmen kova kopla, joka on osoittanut aktiivisuutensa, on osoittanut kaikella tavalla, että he osaa johtaa klaania ja näin. Ja niille vaan ne leader ja co-leader. Sitten jos joku niistä lähtee lomille tai jotain, totta kai sellaisia tulee ja välillä on pientä breikkiä, niin että voi olla, että joutuu jotain koulujuttuja, työjuttuja tekee, niin sitten vaan ilmoittaa näille kahdelle muulle co-leaderille tai leaderille, että olen pienellä tauolla, hei, teidän pitää olla nyt vähän skarpimpana, tässä varmaan tulee vähän teille enemmän duunia, mutta ei sinne tarvi enempää niitä. Me ollaan pärjätty Kaanaas kahdella co-leaderillä, ja on ollut välillä jopa niin, että on tämä meidän leaderini on ollut kuukaudenkin poissa, kokonaan niin kuin Suomesta poissa, että silti ollaan pärjätty hemmätin hyviä, sodat on pyörinyt ja ollaan pärjätty ihan fine. Ja klaani on niinku pyörinyt, että sinne on saatu rekrytoitua väkeä ja potkittua väkeä ja pidettyä hommaa yllä. Ja minkälainen tämä johtaja sitten tulee olla? Tämä on paha aihe. Eli mun mielestä johtajalta vaaditaan, näitä kolmelta johtajalta vaaditaan aktiivisuutta, läsnäoloa ja sitten tällaista tiettyä johtamiskykyä, että se on niinku hyvin. Klaanilaisille tulee sellainen fiilis, että me ollaan hyvissä käsissä, tämä homma toimii. Huomaatte varmaan, että mä en sanonut mitään, että hänen pitää donata ja olla siellä niinku aktiivinen tällä lailla. Mun mielestä jäsenille riittää, että siellä on aktiivinen liideri. Se ei välttämättä tarvitse olla mikään superdonaaja eikä mikään tällainen. Ja sitten sen pitää olla positiivinen, se ei saa olla missään vaiheessa negatiivinen. Jos on huono päivä, pädi kiinni, kiitos. Ei mitään negatiivisuutta, ei mitään ragequittejä, ei mitään tällaista. Se leviää se paha olo äkkiä siellä klaanissa ja ovet rupeaa käymään. Ja sitten sodista. Sodista mulla on yksi hyvä vinkki. Eli Kaanaas jälleen on sellainen systeemi ollut, että ei ole ihan tasakellon lukemana, mutta jos sota ei saada käyntiin ennen kelloa, sanotaan 10 illalla, niin sitä sota ei käynnistetä. Sodat käynnistetään aina siinä mukavaan kellon aikaan, eli prime time joku 6-7 aikaan. Ja ne voisi hyvin sopia klaanin sisällä, että 7 soditaan. Se on helppo muistaa. 7 soditaan. 7 lähtee sota käyntiin aina ja haku käyntiin. Ja porukka tietää olla silloin läsnä ja siinä lähistöllä 7, 8, 9 välillä olla varmuudella hoitanut ne sotahyökkinsä. Ja kaikki tällaiset alemmat TH:t, keski-TH:t ja ylä-TH:t pystyy sitten tekemään ne hyökkäyksensä tiettyyn aikaan. Alemmat TH:t tekee ensimmäisenä päivänä illalla, sitten nämä keski-TH:t tekee siinä päivän mittaan seuraavana päivänä, vähän alkuillasta, ehkä ekana päivänä, ja sitten korkeat TH:t tekee siinä sodun loppuvaiheessa. Se on niin kuin sillä lailla helppo. Ja mä kannattaisin sitä, että aina samaan aikaan, ei mitään 1-2 yöllä, silloin se on niin vaikea sitä, se ei vaan toimi, se ei vaan toimi, sori. Sitten mitä liidereiden tulee tehdä tässä sodassa, niiden
tulee olla. Niiden ei tarvitse olla siellä koko ajan läsnä, mutta riittää, että se on niin kuin sillä lailla, että jos joku siellä kysyy, että miten mä hyökkään tuohon, niin sen pitää osata vastata, että teen näin ja näin ja näin, ja mihinkä mä hyökkään, hyökkää tonne, siellä on sun kohde, osaatko hyökätä, okei, et osaa, ota toi sitten, ja käytä tätä armeijaa, mitä sä tykkäät käyttää, että mä etin sulle hyvän basen ja näin. Ja sitten opastaa uppailus, joukkojen uppailus, basen uppailus, opastaa basen rakennuksessa vähän, että antaa baseja ja näyttää, että hei, tällainen on hyvä, tää on tosi hyvä ysi base, että otapa tää käyttöön, että katsotaan sodassa. Ja on tällainen niin kuin puskeva, että se auttaa siellä niin kuin klaanilaisia ja sitten osaa jutella kaikista muustakin kuin pelkästä klassista. Että siellä on niin kuin sillä lailla, että voi puhua jostain vaikka, mistä mä nyt keksisin, vaikka nenäliinoista, mulla on tosi nenäliinoja, niin sanoa vaikka, että joo, että noin tosi hyviä noin Nessun nenäliinat, että ei muuten sitten repee. Ja näin saadaan niin kuin chatti pyörimään siinä ja tällä pieniä juttuja. Ja sit pitää olla, johtajat pitää olla esimerkkinä klaanissa, mitä siellä tehdään, miten siellä käytetään kieltä, olla pikkusen niinku sellaisia isähahmoja, mä nyt sanoisin näin, että siellä niinku yritetään, että porukka on koko aika sillain vähän, ei mitenkään varpaillaan tarvi olla, mutta silleen niin, että ei niiden tarvii niinku pelätä, mutta ne tietää paikkansa. Et ne on membereitä ja ne tietää, mitä pitää tehdä ja tietää, että ei tehdä mitään tyhmää ilman näiden johtajien puoltoa. Eli ei tehdä mitään tyhmää dippihyökkäystä, jos ei johtajat sano näin. Ja sitten sen pitää olla tosiaan tukeva ja auttava ja riittävän luja. Ja sitten mitä mä haluan johtajalta, niin oikeasti sellaista lujuutta sinne klaanirekryihin, että jos sinne joku hakee joku kylä, joka näyttää vähän hyvältä, mutta ei oikein tiedä, niin ohjaa sen mieluummin feederiin, ohjaa sen mieluummin johonkin alempaan klaaniin, missä saadaan sitten katsoa, että mikä pelaetaan. Ei vahingoskaan ota mitään. Sanotaan, että niin kuin tähän meidän klaaniin, niin ei ota mitään TH11, joka on vaan TH11 ja silloin joku 20-20 herot, niin mieluummin ohjaa se sinne alempiin klaaneihin ja siellä sitten tarkkaillaan ja katsotaan vähän minkälainen kaveri se on. Että pidetään niin kuin hyvä henki, hyvä porukka, mikä siellä on ollut ja yritetään olla varovaisia vähän, että ketä sinne päästetään ja niin kuin sellainen, saataisiin sellainen tiivis jengi ja näin. Sitten mun mielestä donaus ja rekuraatiot pois, varsinkin feeder-klaaneista ja miksei näistä pääklaaneistakaan. Ne on aivan turhia, ne on niin, kuin niin naurettavia. Mä oon aina niille naureskellut, että ei voi olla totta. Miksi? Sanotaan, että on tuore TH11. Se huutaa elikseeriä, se huutaa darkkia. Sitten on joku perus pitkälle edennyt 11. Se jo pärjää omillaan, se pystyy donaileen, se pystyy olemaan näin. Ja sitten jos tällainen tuore TH11, niin se lähtee sitä donausrekuraatiota toteuttaa, että mun pitää nyt donata, kun tämä klaani vaatii. Ja ei saa kylänsä eteenpäin, joutuu odottelemaan jotain joukkoja, että saa donattua. Ei pysty hyökkäilemään sen tähden, että joutuu olemaan siellä. Se pienen ajan, mitä sattumalta nyt sinä päivänä pääsi pelaamaan, niin joutuu odottelemaan, että saa donattua. Ja ei saa sitten vedettyä riittävästi hyökkäyksiä ja näin. Se on ihan fine, jos niin kuin odottelet herot herää ja silloin donailee. Mutta jos niin kuin on lähdössä hyökkäyksiä, sitten joku pyytää siellä jotakin golemia ja sitten se menet donaaseen ja joudut odottelemaan 5 minuuttia taas. Ja sitten et ehkä hyökkääkään sen takia. Niin mun mielestä noi donausrekuraatiot ja sitten sun kylän eteneminen haittaa, tai niinku se hidastuu. Ei se nyt paljon hidastu, se on aika olematon hidastuminen, mutta kumminkin hidastuu. Et mieluummin ne pois, ja sitten ne donaile, jotka donailee, jos siellä nyt aivan tulee jotain ylilyöntäjä, että joku 30 000 pyydetty ja 0 annettu, niin sitten tietysti, mutta niinku joku tuore 9, niin kyllä sille mun mielestä saa donata, ja pitää tukea ja jeesata, ja kertoo sille kaverille, että hei, että ei mitään hätää, että ota vaan joukkoja, että tää menee hyvin, että katsotaan sitten myöhemmin, että miten sun kylä on edennyt ja tsemppiä vaan, että hei, pistä leiriä uppiin ja näin. Tietysti kyllä te tajutte.
Sitten tota niin, Feeder-klaani. Feeder-klaanista ihan sama juttu. Sinne ei missään tapauksessa tämän pääklaanin kakkosakkoja. Kakkosakkot Feeder-klaaniin, niin ne tulee olla vain nämä johtajat. Ei mitään alakyljä sinne. Ei. Se on Feeder-klaani. Sen kuuluu fiidata tänne isoon klaanin porukkaa, pumpata sieltä. Sitten nämä kakkosaakkot, ne voi lykätä johonkin sotaklaaniin. Sotaklaani on ihan hyvä. Tai sitten johonkin farmiklaaniin, missä niinku pidetään hauskaa sorita ja leikitään ja näin. Mutta ei missään tapauksessa minkään feeder-klaaniin. Feeder-klaaniin pari kolme johtajaa täältä pääklaanista. Se on sellaiset sopivat aktiivi, semiaktiivi kaverit, jotka käy katsomassa, hyväksymässä sinne porukkaa, pumppaamassa siellä vähän ja pitämässä niinku yllä sitä hyvää meininkiä ja kertomassa ja neuvomassa pelaajia, että millä pääsee sinne pääklaaniin, mitä sinne vaaditaan ja näin. Ja niitä pitää niinku, mä tiedän, niitä kysymyksiä tulee, mullakin tulee, voi sanoa, että joka päivä tulee kysymys, koska striimaa. Mä vastaan niihin aika usein. Jo, voi sanoa, että 300 kertaa vuodessa joudun vastaan, että koska mä striimaan. Ja se on mun duuni, mä vastaan siihen. Et sama homma on tota niin, Feeder-klaanis johtajilla, että niiden pitää vastata, että mitä sinne vaaditaan sinne pääklaaniin, miksi mä päässyt sinne, miksi mut lähetettiin tänne ja koska mä pääsen, pääsenkö mä sotimaan ja koko ajan pitää olla niinku jaloillaan. Sinne mitään järkeä lykätä niitä pääklaanin pelaajien kakkosakkoja lojumaan sinne ja tekemään pari hyökkäystä nopeeta ja häipymään. Ei, siinä ei ole mitään järkeä. Se ei toimi se feeder-klaani niin. Pistäkää ne kakkosakkot, please, jonnekin muualle, hevon mäkeen. Ei sinne feeder-klaaniin. Feeder-klaanin idea on se, että siellä on tilaa snadisti. Nyt niin kuin meillä on tästä SKV Vikings, mä viittaan suoraan tänne, tämä Finn Vikings, siellä on täyttä. Mitä jos sinne tulee joku TH11 etsii klaani, se on lähtenyt justiin omasta klaanistaan ja etsii klaani tai on joku pienellä tauolla ollut, etsii klaani ja löytää ton Finn Vikingsin, katso, että tää on täynnä. Siellä lojuu meidän kakkosakkoja, ei. Pois ne sieltä ja sinne aktiivipelaajia, pari liideriä klaanista ja ne pitää sitä yllä. Simppeli, eikö? Sitten tiivis yhteisö, ei mitään pomppimisia, vierailijoille 1 tai 2 slottia avoinna. Tämä on mun mielestä tärkeää, että pitää aina pitää klaanissa niin, että siellä on 1 tai 2 slottia avoinna. Ja sinne saa toki tulla ihan niin kuin ketä vaan vierailleen. Voi tulla joku TH9 kurkkaamaan, että hei, teillä on hyvä meno ja näin. Mutta sitten pitää liidereiden älytä kertoa näille pikkukylille, että hei, että täällä ei nyt tota niin, jäädä maleksimaan, että tää oli vaan tällainen visiitti, että kiva kun kävit ja moi moi. Ja sitten tota niin, sellaisia pomppioita, niin että tota niin, niitä ei, ne pitäisi pitää, liidereiden pitäisi pitää ylhäällä sellaista ID, tai niinku tää pelaaja tääkin listaa, ja sellaiset kitkeä sellaiset ongelmatapaukset, että ne näkee aina kun joku hakee sinne, niin tsekata se tota niin, ID-täkin lista ja katso, että ei ole siellä niin sanotulla mustalla listalla se pelaaja, että kukaan ei jaksa sellaisia katsella. Ja sitten tota niin, liidereiden tehtävänä klaanissa on mun mielestä kertoa mihinkä hyökätään, miten hyökätään, jos on epätietoisuutta. Ja sitten jos tulee feili, niin liiderin tai co-leaderin tai memberin tai koko porukan tehtävänä on, että hei, älä hätäänny, että tätä sattuu. Ja sitten jos se feilaa 20 kertaa, niin ei mitään hätää. Hei, tää on peli vaan, että pidetään hauskaa täällä klaanissa, yritetään tsempata toisia. Jos siellä sotaklaanissa tapahtuu tällaista, niin sitten sen sotaklaanin liideri voi sanoa, että hei, nyt näyttää vähän, että sulla on tota niin, tää TH-taso, mihin sä nyt pelaat, on pikkusen liian kova sulle, että tota niin, Mene tuonne vaikka farmiklaaniin ihan harjoittelemaan vaan. Ja se pitää sanoa tosi kivasti, että se kaveri menee sinne harjoittelemaan. Tai sitten sanoa, että mitä jos sä käyttäisit pari päivää ja tota niin, löysit napin punaisella ja käyttäisit pari päivää siihen, että mä annetaan sulle base ja saat hyökki, niin saat harjoitella, saat vetää
isoja yökkejä, treenata ja me näytet, kerrotaan mitä pitää tehdä, että saat sen lanan sieltä. Eikö kuulosta järkevältä? Ihan simppeleitä juttuja. Ja näin. Mutta mä näyttää vähän, että mä löydän täältä nyt kylää. Olikohan tässä nyt kaikki jutut, mitä mun piti kertoa? Tämä on aivan hurjan pitkä video, mistä mä näen pituuden. 20 minuuttia, huhhuh. Leikataanpas vähän siistimmäksi tätä ja jatketaan harjoitelmia. Laitetaan tuosta vielä tuollainen loppujuutu. Eli kiitoksia, jos jaksoitte katsoa tämän. Tämä oli tällainen, en mä tiedä, oliko tämä mikään vuodatusvideo. Mun mielestä oli selvä asia, mitä pitää kertoa. Kertoo jokaisen klaanin liiderille ja näin. Meitä on vaan 50 ja pitäkää huolet niistä pelaajista. Miettikää rauhas, ketä ansaitsee sen go-leader-natsan ja välttäkää eldereiden jakamista. Miettikää hyvin tarkkaan, kenelle annatte ne elderit. Ja liideri pitää huolen klaanista ja näyttää, että tämä meidän SKK Vikings-klaani on lähtenyt nytte oikeille raiteille ja meillä on tosi hyvä leader attack team siellä nyt puikoissa ja näin. Meillä on hyvä porukka nyt kasassa, että tästä jatketaan. Se on moro.